Joo. Mä tajusin, että edellinen vlogijakso on tehty joulukuussa 2025, eli 7 kuukautta sitten. Sen jälkeen mä oon tehnyt sen yhden ruusut-jakson, mutta silloin kun mä tein sen edellisen jakson, niin mä olin vielä aika samassa paikassa, kun mä olin ollut edelliset 2 vuotta, että vaikeuksia töiden kanssa, vaikeuksia ennakoitavuuden kanssa ja semmoista niin kuin jatkuvaa epävarmuudessa elämistä. Ja noin niin kuin ammatillisella kautta toimeentulopuolella asiat on mennyt sen jälkeen aika paljon parempaan suuntaan. Aika pian sen joulukuussa kuvatun vlogin jälkeen mä sain keikan, jonka mä tein tammi-helmikuussa. Mä kävin isossa pörssiyrityksessä 1,5 kuukauden ajan tekemässä AI-käyttökoulutusta toimarille ja johtoryhmälle ja työntekijöille. Mä koulutin joku 80 ihmistä silloin ja silloin mä sain ensimmäiset niin kuin paremmat laskutukset aika pitkää aikaa, joka niin kuin rupesi vapauttaa semmoista niin kuin ahdistuksen ja epävarmuuden sekaista vallinnutta henkilökohtaista maailmantilannetta. Ja sitten aika pian sen keikan jälkeen mä sain toisen ison asiakkuuden. Mä tein sellaisen lakifirman alusta loppuun, että mä keksin sille nimen ja mä tein sille ilmeen ja mä tein sille saitit ja mä tein sille sellaiset aika monimutkaiset Word-dokumenttipohjat, joita lakimiehet tarvii. Ja se oli sellainen keikka, että mä tein niin kuin alusta loppuun firmalle ilmeen ja presenssin ja suunnitelman ja toimintamallin, niin kuin mitä tulee, en tietenkään lakiteknistä toimintamallia, mutta mitä tulee niin kuin viestintään ja markkinointiin ja olemassaoloon, niin ainoa asia, mitä mä ostin ulkoa, oli kuvitukset, kun mä halusin, että siinä oli sellaiset tosi käsin tehdyn tuntuiset kuvitukset ja sellaiset siihen tuli, mutta sitten mä niinku havahduin siihen, että vuosia aikaisemmin tai ei edes vuosia aikaisemmin, niin mä olisin ostanut ulkopuolelta, mä olisin ostanut sen saitin ja mä olisin ostanut hakukoneoptimoinnin ja mä olisin ostanut ne Word-dokumentit ja mä olisin työllistänyt varmaan 4-5 ihmistä ja tietenkin tähän asiaan on niin kuin 2 näkökulmaa, että vanhassa maailmassa mä olisin työllistänyt enemmän ihmisiä ja uudessa maailmassa, missä mulla on uusia työkaluja ja osaamisia, niin se keikka oli tietenkin mulle paljon kannattavampi ja mä tein sitä varmaan joku 3 kuukautta aika täyspäiväisesti ja tää on niinku monella tapaa nyt sellainen uusi maailma, missä mä vähän niin kuin opettelen elämään, että mulla on uusia taitoja, joita mulla ei ole aikaisemmin ollut. Mä teen tällä hetkellä nyt 2 eri valokuvaajalle portfoliosaittia ja kaikkea sellaisen niin kuin valokuvaajan työn esittämiseen liittyvää juttua. Mä oon nyt tehnyt pitkästä aikaa graafista suunnittelua. Graafinen suunnitteluhan on se asia, mitä mä oon aikoinaan. Se on ollut mun polku niin kuin ammatilliseen maailmaan ja se on se ainoa asia, mitä mä oon opiskellut lukion jälkeen. Että mä oon ollut yliopistossa opiskelemassa graafista suunnittelua, joka jäi kesken. Ja vuosikausia mä en niin kuin koskenut suunnittelutyökaluihin, mutta nyt mä oon mennyt sit lähemmäs kohti sitä. Ja sitten vuosi sitten toukokuussa mä aloittelin ton niin kuin vibe-koodaamisen ja AI-assistoidun koodaamisen opettelua. Ja nyt mä alan olla jo siinä tilanteessa, että mä en ole nyt vähän aikaa löytänyt asioita, joita mä en pystyisi itse koodaamaan. Ja kiinnostava juttu on ollut myös se, että kun on tehnyt esimerkiksi noita portfoliosaitteja tai saitteja yleensä, niin mä oon ruvennut havainnoimaan sellaista, että maailma tai niin kuin tekninen maailma tai teknisen toteutuksen maailma esimerkiksi verkkosivujen osalta on ollut tähän asti koodareiden tai koodarimielenlaadulla varustettujen ihmisten valtakuntaa ja sinne ei ole oikein ollut muilla pääsyä.
niin nyt kun mä tuun niin kuin toisesta suunnasta, mä tuun käytettävyyden suunnasta ja mä tuun graafisen suunnittelun suunnasta ja mä tuun niin kuin viestinnän näkökulmasta, niin se selkeästi vaikuttaa myös siihen niin kuin tekniseen lopputulokseen tavalla, jota mä oon vähän niin kuin kaivannut aikaisemminkin. Et esimerkiksi nyt kun mä teen toinen niistä portfoliosaiteista, jonka mä teen valokuvaajalle, niin siitä tulee sellainen, että se valokuvaaja hallinnoi ainoastaan sellaista Google Drive-kansiojärjestelmää, jossa se voi vaihtaa kansioiden nimiä tai luoda uusia kansioita ja laittaa sinne valokuvia. Ja mä oon tehnyt sinne sitten sellaisen järjestelmän, että se verkkosivu lukee sitä Google-kansiojärjestelmää ja tekee sen saitin navigaation sen perusteella, minkä nimisiä kansioita siellä on. Ja se tekee sen saitin sisällön sen perusteella, mitä niin kuin kuvamateriaalia siellä on. Ja sitten se järjestelmä myös opiskelee niiden kansioiden sisällä olevat kuvat, tekee niistä Excelin, jonne se asiakas täyttää niille kuville kuvatekstit ja sitten tämä saitti hakee ne automaattisesti sieltä Excel-tiedostosta ja tulostaa ne sinne saitille. Ja musta tuntuu, että niinku sen valokuvaajan näkökulmasta se on about yksinkertaisin, mitä se voisi olla, että siinä ei ole mitään WordPressia tai siinä ei ole mitään hallintojärjestelmää, mitä sen pitää opetella, vaan se kaikki toimii työkaluilla, joita se jo valmiiksi osaa käyttää. Ja se, että mulla on nyt niinku uusia taitoja, synnyttää mulle myös niinku uusia tekemisen tapoja. Ja tästä on sitten seurannut se, että tämän kevään aikana mulla on ollut aika hyvin töitä. Mä oon päässyt maksamaan mä en ihan hirveästi, vaikka toi niinku 2-3 vuotta oli, tai jopa 4 vuotta tuossa aikaisemmin oli aika semmoinen niinku ahistava ja sille väsyttävä ajanjakso taloudellisesti, niin mä en varsinaisesti juurikaan velkaantunut, mutta että se vähän mitä mä velkaannuin, niin mä oon päässyt maksamaan niitä pois ja mä oon päässyt tekemään jotain pitkäaikaisesti roikkuvia hankintoja ja mä oon pystynyt luottamaan jotenkin arkeen sen verran, että mä esimerkiksi uskalsin aloittaa uuden harrastukset. Mä oon joulukuusta asti palannut brassijujutsun pariin, jota mä tein vuosia aikaisemmin. Nyt mä oon siitä vähän kesätauolla, mutta mä koko kevään kävin 2 tai 3 kertaa aamuisin painimassa ja se on ollut tosi kivaa. Ja sitten tässä niin kuin koko tilanteesta on seurannut vähän niin kuin sellainen uusi maailma, jossa mä joudun opettelemaan itteni kanssa olemista uudella tavalla, että kun aamulla herätessä tai illalla nukkumaan mennessä se päällimmäinen ajatus ei olekaan se, että miten tästä päivästä tai huomisesta selvitään, että on vähän jotain näkökulmaa tai näkymää niin kuin pidemmälle tulevaisuuteen, niin sitten on joutunut ihan niin kuin jotenkin opettamaan oman kehonsa ja mielensä olemaan jotenkin stressaamatta ja oppimaan pois semmoisesta niin kuin hälytys- tai tulehdustilasta, joka on jatkunut ihan liian pitkään. Ja se on ollut tosi siistiä ja mä huomaan, että mä oon vieläkin sen kanssa prosessissa. Ja sitten kun noi kevään työtilanteet alkoi selkiytyä ja mä tein niitä töitä ja ne työt meni hyvin ja mä pääsin laskuttaa niistä ja sitten rupesi näyttää, että on tulossa lisääkin töitä ja että tää ei ole nyt vaan joku ihan hetkellinen asia, että tästä voi olla niinku, tai että niinku se tietyllä tavalla näkymä tulevaisuuteen veny vähän pidemmäksi, niin sitten mä rupesin miettimään, että mistä mä oon haaveillut pitkään, mihin mulla ei ole ollut varaa ja mitä mä haluaisin jotenkin antaa itselleni, niin sitten toukokuussa mä lähdin yksin 10 päiväksi Amerikkaan. Sitten 10 päivästä mä olin 7 päivää New Yorkissa ja sitten mä olin 3 päivää Washington DC:ssä. Mun aikaisemmin Suomessa asunut amerikkalainen ystävä, joka oli 10 vuotta täällä, muutti 3-4 vuotta sitten takaisin Jenkkeihin. Ja tää mun ystävä sairasti rintasyövän viime vuonna. Ja sitten jotenkin sen ympärillä meillä meni jotenkin älyttömän monta kertaa ristiin, kun me yritettiin soitella toistemme kanssa. Ja sitten sosiaalisissa tilanteissa, tai niin kuin sosiaalisissa suhteissa on monesti semmoinen niin kuin jännä, että
jos ei saa pidettyä yhteyttä syystä tai toisesta, niin sitten se rupeaa jotenkin niin kuin latautumaan se yhteydettömyys ja sitten siihen tulee semmoinen niin kuin jännite ja sitten sitä rupeaa vähän niin kuin vältteleen. Ja sitten oikeastaan se niin kuin kipinä siihen, että mä halusin lähteä sinne Amerikkaan, kun siihen tuli mahdollisuus, oli se, että mä olin vähän niin kuin turhautunut sen kanssa, että mä oon niin kuin hoitanut huonosti tämän yhteydenpidon mun kaverin kanssa, että tää nyt ei ratkea enää muulla kuin, että mä menen moikkaamaan sitä. Ja sit mä sovin tämän mun ystävän siskon kanssa, että me ei kerrottu ollenkaan tälle ystävälle mitään, että mä oon tulossa. Ja sit tää mun ystävän sisko ja heidän joku ystävänsä teki sit juonen siellä Washington DC:ssä, että se menee kahville kaverinsa kanssa, mutta sit mä olinkin se kaveri, kenen kanssa meni kahville ilman, että se tiesi sitä. Ja se oli tosi ihana 3 päivää siellä DC:ssä. Me vaan ajettiin ympäriinsä ja päivitettiin kuulumisia ja käytiin istumassa jossain järvien rannalla eikä tehty juuri mitään. Ja sitten se New York-jakso, mä olin yksin siellä 7 päivää. Mulla oli jotain ihmisiä, mitä mä saatoin nähdä, mutta mulla ei ollut velvollisuutta siihen. Mulla ei ollut mitään suunnitelmia. Mulla ei ollut mitään. Mä oon ollut New Yorkissa viimeksi 12 vuotta sitten ja sitä aikaisemmin mä olin käynyt useamman kerran 10 vuoden aikana. Että mulla on jotenkin vähän semmoinen tuttavuussuhde sen kaupungin kanssa, että mulla ei enää ole sellaista, että mun pitää nähdä jotain tai mun pitää kokea jotain. Tai mä oon niin ehkä vähän päässyt yli semmosesta niin musta tuntuu, että mä oon päässyt semmoista niin turistivaiheesta yli, että mulla ei ole enää semmoista painetta siihen, että mun pitäisi tehdä tai nähdä jotain, niin mitä mä sitten päädyin tekemään, niin mä kävelin varmaan joku 25 000 askelta päivässä. Mä olin saanut yhdeltä suomalaiselta tuttavalta lainaksi sellaisen ammattilaisten museokortin, jolla pääsi membership-jonosta suoraan sisään ilmaiseksi mihin tahansa museoon, niin sitten mä pystyin hetken mielijohteesta olla sillä tavalla, että tossa on MoMA, että mä voin mennä MoMaan. Ja sitten mä menin MoMaan ja sitten mä olin muutaman tunnin siellä ja sitten mä jatkoin taas matkaa. Ja se oli kyllä tosi paljon jotain sellaista, mitä mä olin niinku kaivannut osaamatta sanottaa sitä. Ja mä oon nyt ollut vuoden ja 7 kuukautta polttamatta pilveä. Kertauksena se ajatus, miksi mä oon lopettanut toistaiseksi pilvenpoltoon, on ollut se, että mun pitää löytää paremmat tavat vaikuttaa omaan toimeentuloon. Että se pilvi on ollut mulle, mä oon niinku havahtunut joskus silloin vajaa 2 vuotta siihen, että se pilvi on mulle semmonen niin hyvässä kuin pahassa semmoinen helpotus tai pakopaikka, johon mä oon voinut iltaisin paeta sitä semmoista ahdistusta tai stressiä, mitä rahaan on liittynyt. Ja se on tehnyt niinku tylsyydestä tai toimettomuudesta tosi siedettävää. Ja musta tuntuu, että jos mä en olisi laittanut pilvenpolttoa tauolle, niin mä en olisi lukenut niin paljon, mä en olisi juossut niin paljon, enkä mä olisi opetellut koodaamaan. Ja varmaan siitä on ollut muitakin vaikutuksia. Mutta anyways, New Yorkissa pilvi on laillista nyt, niin sit musta tuntuu, että se on vähän niin kuin meidän globaalin pilvinpolttajien yhteinen projekti laillistaa pilveä, niin sit jos mä en olisi polttanut New Yorkissa pilveä, niin sit musta tuntuu, että se olisi ollut niin kuin epäkohteliasta. Ja sit se meni tosi kivasti, että kun mä tulin takaisin Suomeen, niin se koko ajatus jäi sinne rapakon toiselle puolelle, että nyt mä oon jatkanut ihan jotenkin samassa mielentilassa sitä niin kuin polttamattomuutta ja tätä koko kelaa siitä, että mun pitää löytää ja luoda tämä ammatillinen identiteetti ja toimintatapa uudella tavalla ennen kuin mä annan itselleni luvan polttaa pilveä. Mutta sitten siellä New Yorkissa, niin sitten se niinku pilvi oli jollain semmoisella niinku kivalla pienellä tavalla osa niitä mun päiviä. Ja ehkä auttoi vielä enemmän siihen, että mulla ei ollut mitään, että kun pilvi todella tekee sit niinku ei minkään tekemisestä niin tyydyttävää tai siis silleen siedettävää, niin sit se aiheutti sen, että mä pystyin tosi paineettomasti vaan haahuilemaan siellä kaupungissa ja sit varmasti monissa muissakin isoissa kaupungissa, mutta New York on kuitenkin mulle se kaupunki, jota mä oon nähnyt kaikista eniten ja joka on mulle kaikista tutuin, niin New Yorkissa on sellainen pohjavire, että
sen kaupungin henki on jotenkin niin kuin nähtävyys itsessään, että sen kun vaan asettuu siihen ja eksyy siihen kaupunkiin ja tietyllä tavalla antaa sen kaupungin jotenkin omatoimisesti värittää niitä päiviä, niin sitten tuli jotenkin tosi semmoinen voimaannuttava ja palauttava kokemus. Ja sitten mä oon puhunut tästä aikaisemminkin, mutta mä ajattelen, että pilvenpoltossa on niinku sellainen juttu, että pilvi on 2 eri asiaa. Polttaako sitä useasti vai polttaako sitä harvoin? Ja jos sitä polttaa harvoin, niin ne tietyt pilven niinku parhaat puolet tulee paljon paremmin esiin. Et sitten jos pilvenpoltossa tulee niinku tavallisempaa ja yleisempää ja toistuvampaa, niin siitä katoaa joku semmoinen niinku poikkeuksellisuus, että se arkistuu ja siitä tulee tavallista ja niitä sen semmosia niinku hyviä puolia ei enää huomaa samalla lailla tai niistä ei osaa riemuita. Niin nyt sitten kun oli ollut niin pitkä tauko ja se pilvenpoltto tuli jotenkin semmoisen niinku uutena yllättävänä asiana siihen omaan olemiseen, niin sitten ne parhaat puolet siitä tuli hienolla tavalla esiin. Ja miten se näkyi sitten mun arjessa oli se, että mä asuin Brooklynissa Bed-Stuyssa sellaisessa Airbnb-huoneessa. Mä heräsin aamulla ja sitten mä kävin juoksemassa, tai mä en käynyt juoksemassa, mutta sitten mä kävin aamiaisella jossain lähikahvilassa. Sitten mä tulin takas sinne mun Airbnb-kämppään ja sitten mä otin ison kupin kahvia ja sitten mä käärin jointin ja sitten mä menin istuun sen Airbnb-asunnon terassille ja sitten mä asetuin siihen ja mitä mä tein ehkä 3 tuntia joka ikinen päivä ja aamuisin, niin mä oon rakentanut itselleni, mä oon ollut nyt viimeisen puoli vuotta noista niin kuin AI-kielimalleista, mä oon ollut ton Claudin käyttäjä, niin mä oon rakentanut itselleni sellaisen chatin, joka on vähän niin kuin pääasiallisesti kirjanpitäjä, joka kirjoittaa tai auttaa mua kirjoittamaan alas mun ajatuksia ja sitten jos se on jotain muuta kuin kirjanpitäjä, niin sitten sen tehtävä on olla niinku kriittinen ja etsiä mun ajatuksista tai ideoista tai huomioista jotain valuvikoja tai reikiä tai epäloogisuuksia tai suhtautua niihin mun puhumiin asioihin jollain sellaisella tavalla, että se esittää tarkentavia kysymyksiä tai mitä sä tarkoitat, kun sä sanot tällä tavalla, tai tossa kohtaa sä teit ajatushypyn, että sä sanoit, että koska A, niin B, mutta tämähän ei pidä paikkaansa, että siinä välissä pitää olla jotain muuta, että tämä A muuttuu B:ksi ja niin edelleen. Ja se on ollut mulle niin kuin tosi hyvä työkalu, että se on vähän niin kuin muistikirja, johon mä kirjoitan asioita, mutta sitten se niin kuin reflektoi ja yrittää ottaa mua kiinni jotenkin laiskasta ajattelusta. Ja miten mä käytän sitä on se, että mä käytän niin kuin Claudin saneluominaisuutta, siinä ei ole vielä suomen kieltä, niin sitten mä joudun tai saan mitä ikinä, niin mä puhun sille sitten englantia ja se muuttaa sen mun puheen tekstiksi ja sitten mä lähetän sen tekstin sinne ja sitten se kielimalli käy sen mun selittämän asian läpi ja sitten se antaa mulle pinon kysymyksiä ja sitten mä jatkan niistä kysymyksistä ja mihin ikinä mun mieli sen jälkeen menee ja mä työstän sitä. Ja mihin mä oon sitten käyttänyt sitä, niin mä oon käyttänyt jonkun verran sitä niin kuin tähän niin kuin ammatillisen identiteetin ja työelämän pohtimiseen, mutta vielä enemmän tai pääasiassa mihin mä oon käyttänyt sitä, niin mulla on niin kuin viimeiset 15 vuotta ollut siunauksena tai kirouksena, miten ikinä sen kattookaan, niin mulla on ollut mielessä näitä niin kuin silleen semi-obsessoituneita ajatuksia liittyen demokratiaan ja liittyen dataan ja datan omistamiseen ja liittyen kysyntään ja tarjontaan ja siihen liittyviin järjestelmiin. Ja sitten jotain muita semmoisia pitkäaikaisia ajatuskehikoita, joille mä oon leikkisästi antanut itselleni niin kuin 60 vuoden aikajänteen, että mä oon yrittänyt vapauttaa itseni kaikesta sellaisesta niin kuin paineesta tai timelineista tai jostain, että mä tiedän, että mä työskentelen niin lainausmerkeissä mahdottomien asioiden kanssa, että mä en voi olettaa, että niissä tapahtuu jotain mullistavaa nopeasti. Ja niiden niin kuin rooli mun elämässä on
eri ajanjaksojen aikana vaihdellut, että välillä ne on intensiivisempiä, välillä ne on enemmän taka-alalla ja välillä mä teen niille jotain ja välillä mä tapaan ihmisiä, joita ne vois kiinnostaa ja välillä mä kirjoitan niistä ja välillä mä tutkin niitä ja välillä mä etin juttuja ja sitten saattaa olla pitkiä jaksoja, että ne on vaan tuolla jossain mun takaraivossa, että mä en tee niille mitään aktiivista, mutta mä palailen niihin, jos joku niinku inspiroi niitä tai mä annan niitten vaan muhia siellä. Ja nyt sitten, kun mä tein sitä niin kuin itsekseen höpöttelyä siellä New Yorkissa varmaan joku 20 tuntia, niin musta tuntuu, että mä vein niitä ajatuksia niin kuin silleen monen vuoden verran eteenpäin. Ja mä oon niin kuin jotenkin ihan uuden innon äärellä taas. Ja se, mikä tässä on niin kuin jotenkin supermerkittävää itselle, on se, että nyt kun mulla on noita työkaluja, että mä pystyn koodaamaan asioita, niin aikaisemmin näihin liittyvät niin kuin kehikot on ollut mun mielessä sellaisia, että mulla on tää idea, mun pitää saada puristettua tää idea sellaiseen muotoon, että mä pystyn selittämään tää jollekin ulkopuoliselle, joka innostuu siitä ja sillä on resursseja, jolla se pystyy auttamaan mua ja ne resurssit pystyy olla esimerkiksi koodauskykyä tai ne voi olla rahaa ja sitten sillä rahalla voidaan ostaa koodauskykyä tai mä saan jonkun ulkopuolisen ihmisen innostumaan niin paljon, että se auttaa mua koodaamaan niitä jonkinlaiseksi prototyypeiksi tai jotain, mutta nyt tää kaikki on mullistunut, koska mä pystyn tekemään niitä prototyyppejä nyt itse. Ja nyt mulla onkin ihan uusi todellisuus, jossa mulla on ideoita ja nyt mulla on sisäinen vaatimus, että hei, että näiden ideoiden pitää olla niin konkreettisia ja selkeitä ja niin kuin strukturoituja, että mä voin viedä niitä konkreettisempaan maailmaan. Ja sen New Yorkin reissun jälkeen mulla on ollut, mä oon vähän niin kuin ollut onnellisessa tilanteessa, että mulla on ollut liikaa töitä, että mä en ole pystynyt antamaan ihan niin paljon aikaa mun omille asioille, kun mä olisin halunnut, mutta kaiken sen ajan, mitä mä oon voinut antaa mun omille asioille, niin sit mä oon koodannut mun juttuja eteenpäin ja mä oon koko ajan lähempänä ja lähempänä sitä, että mulla on jotain semmoisia palikoita, joita mä voin näyttää jollekin ulkopuolisille ihmisille tai kutsua ulkopuolisia ihmisiä työstämään niitä mun kanssa. Ja musta tuntuu, että se demokratia-ajatus on selkeämmässä muodossa kuin se on koskaan ollut. Jos mä jaan ne 3 asiaan, että on se data ja siihen liittyvät suhteet, on se demokratia ja siihen liittyvät suhteet ja sitten on tämä kysynnän ja tarjonnan tietokanta. Ja sen datan haaste on, tai sen data niin kuin kehikon haaste on, että mun pitää onnistua tietyllä tavalla kertomaan tai päivittämään. Jos mun pyrkimys on saada jotain ulkopuolisia ihmisiä kiinnostumaan tai innostumaan siitä, niin mun pitää onnistua päivittämään ihmisten suhde dataan. Et kun mä edes sanon data, niin meidän niinku kehollinen fiilis on vähän semmoinen niinku epämiellyttävä. Että kun me ajatellaan dataa, niin meidän ensimmäiset ajatukset, mitä siitä tulee, on se, että sitä käytetään meitä vastaan. Meidän pitää pelätä, että se vuotaa. Minne ikinä me jätetään dataa, niin tulee meille takaisin jonain mainoksina, jotka meitä ei kiinnosta ja niin kuin meitä yritetään jotenkin myydä karjana jonnekin eteenpäin, että kun me tuotetaan dataa jonnekin sosiaaliseen mediaan, niin sitten se sosiaalinen media myy sitä mainostajille ja mitä ikinä, se data on kokonaan pois meidän käytöstä. Ja mun ajatus lähtee siitä näkökulmasta, että yksinkertaistettuna, että jos me kerätään kaikki, ja tämän GPDR mahdollistaa jo, ja mihin mä yritän tehdä nyt seuraavaksi teknisiä työkaluja, on se, että jos me kerätään kaikki se meidän maailmalle jakamamme data, mitä me ollaan tuotettu sosiaalisen median palveluihin ja meidän pankkiin ja johonkin plussakorttiin ja Spotifyhin ja mitä ikinä palveluita, mihin meillä on tunnukset. Me ollaan syötetty kaikkialle sinne dataa ja se data on nyt pelkästään niillä palveluilla. Meillä on oikeus pyytää se itsellemme takaisin ja kun me mietitään sitä dataa sieltä sen palvelun näkökulmasta, joka tällä hetkellä hallinnoi sitä, niin heillä on niin kuin vaan semmoinen pieni avaimenreikä meihin, mistä heidän järjestelmät voi tarkkailla meitä. Ne näkee meitä, ne pystyy katsomaan meitä vaan sen oman palvelunsa, heidän palvelunsa syötetyn datan näkökulmasta ja toisekseen
näiden palveluiden työkalut sen datan analysointiin on rajattuja. Et kun me mennään johonkin uuteen palveluun, niin meille annetaan käyttöehdot ja ihan sama kuinka huonosti me luetaan ja ihan sama kuinka kattavat ne käyttöehdot on, niin silti niiden palveluiden työkalut meidän datan analysointiin on rajalliset. Se käyttöehdot määrittää sen, että mitä ne saa tai ei saa tehdä sillä datalla. Mutta jos me taas käyttäjinä ja kansalaisina voidaan kerätä kaikki se data itsellemme turvalliseen paikkaan, niin meillä on mahdollisuus katsoa sitä kokonaisuutta, mihin nämä palvelut ei pysty, ja meidän työkalut sen datan analyysiin on rajattomat. Että me pystytään tekemään sille datalle mitä tahansa ja käyttämään sitä mihin tahansa, kun se on meidän. Ja tietyllä tavalla ne mun seuraavat stepit ja haasteet itselleni on rakentaa jonkunlainen palikka siihen, että ihmisten on helpompi kerätä sitä dataa itselleen ja 0.2 tehdä erilaisia analyysejä ja esimerkiksi, että se järjestelmä auttaa määrämittaistamaan sen datan, että mistä ikinä me kerätään dataa, niin se järjestelmä, jota mä pyrin rakentamaan, auttaa meitä laittamaan sen niin kuin sillä tavalla, että se on samalla tavalla arkistoitua. Esimerkiksi, että aikaleimat toimii samalla lailla ja nimet ja osoitteet ja mitkä tahansa tiedot on samalla lailla samassa paikassa, joka mahdollistaa sen, että me voidaan esimerkiksi tehdä timeline meidän elämästä, että me voidaan katsoa sitä kaikkea dataa timelineilla niin, että kaikki tekee järkeä, että torstaina 17. joulukuuta 2023 tehdyt ostokset näyttää siinä timelineissa samassa kohtaa kuin sinä päivänä kuunneltu musiikki, mitä ikinä. Mutta tämä on niin kuin ensimmäinen vaihe, että me autetaan laittamaan se data samaan muotoon, ja sitten se toinen vaihe ja tärkeämpi vaihe, tämä ensimmäinen vaihe on oikeastaan vain edellytys tärkeämmälle vaiheelle, ja se tärkeämpi vaihe on se, että me pystytään antaa erilaisia työkaluja sen datan analyysiin, että mä voin tehdä erilaisia kyselyjä, erilaisia tutkimuksia, löytää erilaisia punaisia lankoja tai erilaisia toistuvia patterneja tai mitä ikinä siitä meidän omasta datasta. Niin tämä on niin kuin se datan osalta se ensimmäinen konkreettinen työvaihe, mutta sen konkretian merkitys, syy ei varsinaisesti edes ole se, että mitä me pystytään sillä datalla tekemään, vaan se mun korkeampi tavoite siinä on se, että näiden työkalujen ja uudenlaisen niin kuin omistajuuden ja hallinnan kautta me voitaisiin päivittää meidän niin kuin suhde dataan me-lähtöiseksi. Tämä ei vielä poista sitä, ettei kun noilla ulkopuolisilla toimijoilla olisi vääristynyt suhde ja oikeus meidän dataan niin kuin ikävilläkin tavoilla, mutta jos me päästään pikkuhiljaa kääntämään sitä niin, että meillä olisi edes jostakin näkökulmasta positiivisempi suhde meidän dataan ja me ymmärrettäisiin sitä, että data ei ole pelkästään meidän vihollinen, vaan se voi myös auttaa meitä meidän elämässä. Se voi ennakoida meidän tarpeita tai se voi auttaa meitä ymmärtämään meidän niin kuin elämäntapoja tai se voi auttaa meitä ymmärtämään konflikteja meidän elämässä, että datasta selviää, että mä haluan tätä, mutta mä toimin toisella tavalla tai mitä ikinä se onkaan. Ja nämä on niin kuin myöhemmän vaiheen asioita, mutta että sen niin kuin iso projekti liittyen siihen dataan on pyrkiä päivittämään meidän suhdetta siihen. Eikä siihen kokonaisuuteen, koska siellä on ominaisuuksia, joihin me ei pystytä täysin vaikuttamaan, mutta että niin kuin luoda uusi rinnakkainen suhde, että hetkinen, että data ei olekaan pelkästään meidän vihollinen, että siitä on olemassa versio, jossa me omistetaan, me määritetään, me käytetään ja sillä on positiivisia seurauksia. Ja tämä taas liittyy tosi moneen niin kuin isompaan ulkopuoliseen asiaan, mutta että ne tulee sitten myöhemmin. Se ensimmäinen vaihe, mikä tässä niin kuin mun koko projektissa tai koko haaveessa tai koko utopiassa on, että meidän pitää löytää syitä ja niin kuin todeksi koettuja kulmia siitä, että data ei pelkästään olekaan meidän vihollinen, vaan se voi olla meidän ystävä tai apuri. Sitten, eli jos datan haaste on näkökulman päivittäminen tai suhteen päivittäminen. Sitten on tämä demokratiaosio, jossa mä ajattelen, että se suurin haaste
Mulla oli jossain vaiheessa aikaisemmin niin kuin parempi jaottelu näihin, koska nyt mitä mä mielessä on, nämä kuulostaa ehkä vähän samalta, mutta ehkä mä niin kuin muistan, ja ehkä se tulee rivien välistä, että se kuitenkin se haaste näiden data- ja demokratian suhteen on vähän erilainen, vaikka se voi nyt kuulostaa vähän samalta, mutta että niin kuin demokratian suhteen mä ajattelen, että se haaste on niin kuin kulttuurin päivittäminen. Ensimmäinen vaihe mä ajattelen on se, että me ollaan opittu ajattelemaan, että tämä nykymallinen demokratia, me saatetaan joskus sanoa, että se ei ole hyvä, mutta se isompi lause on se, mutta se on ainoa. Niin ensimmäinen tavoite mulla on ehkä se, että tässä nykyisessä demokratiassa on ongelmia, jotka ei ole nykytiedon varassa poistumassa mihinkään, niin että me saataisiin vahvistettua sitä lausetta ja sitten me saataisiin heikennettyä sitä lausetta, että meillä ei ole vaihtoehtoja. Koska on niin kuin itsestään selvää, että meillä ei ole vaihtoehtoja, jos ei me edes onnistuta näkemään. Että me ollaan niin kuin ajauduttu niin syvälle siihen demokratian ja politiikan nykyiseen todellisuuteen, että me ei enää edes kyseenalaisteta sitä. Me ainoastaan keskitytään kamppailemaan ja taistelemaan ja toimimaan niillä tavoilla, mitä se nykyinen järjestelmä mahdollistaa tai mihin se kannustaa, ja sitten siitä niin kuin seuraa monenlaisia ongelmia. Niin sen demokratian suhteen se haaste on niin kuin näkökulman päivittäminen sellaiseksi, että se rohkaisisi meitä vaihtoehtojen etsimiseen. Ja se niin kuin teknologinen osuus siitä, mitä mä yritän tehdä, on esittää yksi vaihtoehto sille, mitä se parempi demokratiamalli voisi olla. Se ei väitä olevansa paras, se ei väitä olevansa täydellinen, se ei väitä olevansa ratkaisu kaikkeen, mutta se väittää olevansa vaihtoehto. Se väittää olevansa vaihtoehto, jota voi kritisoida tai jota voi arvostella tai jota voi kehittää tai josta voi inspiroitua. Ja näissä kaikissa niin kuin 3 kehikossa, jota mä yritän työstää, niissä on niin kuin teknologinen tai konkreettinen tai työkalullinen ulottuvuus ja sitten niissä on niin kuin metafyysisempiä ulottuvuuksia. Ja niissä kaikissa, kun mä pääsen tarpeeksi pitkälle sen niin kuin oman ajatukseni selkeyden kanssa, niin niissä kaikissa on teknisiä työkaluja, joihin mulla on nyt itsellä keinoja edistää niitä ja joita mä voin koodata ja mä oon niitä kaikkia jo tehnyt jonkun verran ja ne kaikki pikkuhiljaa menee eteenpäin, mutta samaan aikaan kun mä vien niitä eteenpäin, mä joudun työstämään myös niiden niin kuin teoreettisia ongelmia tai filosofisia ongelmia tai mitä ikinä näkökulmia niihin liittyy. Ja mä ajattelen, että meidän moderni politiikka on tosi paljon sellaisen niin kuin näköalattomuuden ja luovuttamisen värittämää, että me ollaan ajauduttu kautta poliittisen kentän tilanteeseen, jossa me ollaan niin kuin turhauduttu siihen järjestelmään tavalla, jota me ei enää edes tunnisteta, ja sitten turhautumisesta lähtien me räiskitään tavoilla, jotka tekee sitä tilannetta niin kuin entistä huonommaksi. Että meidän poliittinen keskustelu on tosi paljon vastustajien dissaamista ja epäkohtien nostamista, ja meidän poliittinen toiminta on tosi vähän vaihtoehdoista innostumista tai ideoiden esittämistä. Ja tämä on niinku se iso kuva, mitä mä haluaisin muuttaa, että me voitaisiin nähdä maailma, jossa politiikka olisi aidosti paremman maailman rakentamista idea- ja parannuslähtöisesti, eikä pelkästään sen huutamista, että ei noin, miten noin muut yrittää tehdä. Ja sitten tähän niinku kysynnän ja tarjonnan todellisuuteen, johon niinku hirveän iso osa moderneista startupeista liittyy ja niin kuin nyt mä käytän lainausmerkkejä moderni orjuus tai tämmöinen modernit huonot työolot ja kaiken maailman Woltit ja Uberit ja kaikki mitä ongelmia niihin liittyy, niin me niin kuin jotenkin vaan suostuttiin siihen, että internet on ostoskeskus sen sijaan, että internet olisi tieverkosto tai internet olisi rautatieverkosto tai joku, joka mahdollistaa kanssakäymistä. Ja siihen liittyen ne ajatukset mulla on eniten sitä, että se on niin kuin kaikista eniten tekninen haaste. Musta tuntuu
ja mä tuun varmaan todistamaan, että mun tuntemus on väärässä, kun mä pääsen siinä koodaamisessa ja niin kuin konkreettisessa tekemisessä eteenpäin. Musta tuntuu, että mä oon verrattain pitkällä siinä teknisessä haasteessa, mutta joka tapauksessa tämä kysyntä- ja tarjontaan liittyvä kokonaisuus on kaikista eniten tekninen ongelma ja se on niin kuin kaikista eniten konkretiaa. Sen jälkeen, kun se konkreettinen ongelma ja se tekninen ongelma on ratkaisu, niin sen jälkeen avautuu ihan niin kuin kokonaan uusi ongelmien todellisuus, että miten ihmiset saadaan niin kuin edes kokeilemaan sitä ja mikä on niin kuin kysynnän ja tarjonnan tämä perinteinen niin kuin munakana-ongelma, että kumpaa pitää olla enemmän, että se toinen ruokkii toista ja niin edelleen. Mutta just sen takia, kun mä tiedostan, että nämä asiat on niin vaikeita ja mä toistaiseksi yritän niin kuin pääasiallisesti puskea niitä eteenpäin yksin ennen kuin mä saan esitettyä niitä siinä muodossa, että niistä voi joku muu innostua kunnolla, niin just sen takia mä oon antanut itselleni sen ajatuksen, että näitä asioita tehdään nyt 60 vuoden aikajänteellä, että mä en jotenkin luovuttaisi tai väsyisi sen niin kuin mahdottomuuden tai niin kuin tietyllä tavalla utopistisen ajatuksen alle, että nyt toistaiseksi mä oon niin kuin onnistunut ja mä pyrin olemaan innostunut ainoastaan siitä prosessista ja sen haasteen vaikeudesta. Ja jos mä saan millä tahansa alueella ja millä tahansa alueen osa-alueella niin kuin steppejä eteenpäin, jotka selkeyttää mulle jotenkin sitä niin kuin koko haastetta, niin sitten se kaikki tuntuu voitolta, vaikka vielä mitään konkreettista ei tapahtuiskaan. Ja tämä on ollut niin kuin pitkästä aikaa mun elämässä semmoinen ihan superinspiroiva ja innostava ja merkityksen tuntuinen elämänjakso, jossa mä pystyn oikeasti tekemään, niin kuin että mä en joudu odottamaan jonkun muun innostumista tai jonkun muun kiinnostumista näitä asioita kohtaan, että mä voin olla vapaa siitä, että mun pitäisi saada myytyä nämä asiat jollekin muulle tavalla, että ne muut innostuisi ja ottaisi niihin niin kuin jonkinlaista omistajuutta. Että se kaikki on niin monella tapaa nyt vaan musta itsestäni kiinni ja siitä, että kuinka paljon mä pystyn antamaan niille aikaa ja kuinka mä pystyn ruokkimaan sitä niin kuin innostuneena olemista ja semmoista niin kuin mahdottomuuden kanssa tekemisissä olemista ja kaikkea muuta. Joo, ja tää on ollut niin kuin tosi siisti vaihe ja tällä hetkellä tuntuu, että sitä niin kuin innostumista on pengottavaksi vielä vaikka kuinka paljon eteenpäin ja mulla ei ole edelleenkään mitään niin kuin näkymää, miten mikään näistä. Mulla on jotain niin kuin kaukaisia niin kuin semmosia hahmotelmia, miten se voisi tapahtua, mutta toistaiseksi mulla ei ole mitään konkreettista näkymää, miten mikään näistä mun innostuksen kohteista menisi sellaiseen muotoon, että ne alkaisi maksaa mun vuokraa, että mä voisin tehdä niitä niin kuin täysillä. Niin mä joudun suostumaan siihen, että tällä hetkellä mä maksan vuokrat ja hoidan mun elannon tekemällä muita töitä ja sit aina kun mulla on mahdollista, niin sit mä teen noita projekteja niin kuin mä tekisin jotain omaa taidetta tai mitä tahansa. Ja sit se merkitys tulee siitä, että nämä ideat ja nämä näkökulmat ja nämä konkreettiset ehdotukset mun päässä tuntuu oikeasti maailmaa parempaan suuntaan vieviltä instrumenteilta, niin sit se on niin paljon merkittävämpi asia kuin se, että saanko mä siitä rahaa, niin sit mä ihan hyvillä mielin teen muita asioita, joista mä saan palkkaa, jotta mä voin keskittyä noihin kaikella sillä vapaa-ajalla, mitä mulle jää niin kuin työn ja sosiaalisen elämän ulkopuolella. Ja koko tämä kehikko, myös tajusin sen, että mun pitää niin kuin jotenkin opetella puhumaan noista niin kuin AI:n kanssa työskentelemästä ja niin kuin AI:n hyvistä puolista jollain sellaisella tavalla, että mä en niin kuin häpeä sitä tai mä en niin kuin vähättele sitä. Et mä oon myös huomannut sellaisen jutun, että se jotenkin sanan AI tai AI-tekemisen rooli mun elämässä pienenee koko ajan, että se muuttuu koko ajan vaan semmoisiksi niinku työkaluiksi, jotka on jossain siellä pohjalla, että mä en rakenna mitään AI-työkaluja tai mä en rakenna mitään AI-juttuja,
mä en ole enää innostunut niin kuin jotenkin AIsta itsessään, vaan mä oon innostunut vaan siitä, miten AI mahdollistaa mun olemisen tässä maailmassa niin kuin sellaiselle seuraavalle tasolle, jossa mä voin tehdä konkreettisia asioita ja työstää abstrakteja ideoita konkreettisempaan muotoon. Et sillä on niin kuin enemmän jotenkin tekemistä reaalimaailman kanssa kuin mun tietokoneen kanssa. Et vähän niin kuin kirjailijat käyttää tietokonetta, mutta se tietokone on pelkkä työkalu siellä pohjalla ja se teksti ja sen tekstin sisältö ja se, että se teksti ja se tekstin sisältö kohtaa ja tekstissä olevat ideat kohtaa muita ihmisiä on se varsinainen lopputulema, niin sit mulla on niin kuin nyt käynyt sen AIn kanssa koko ajan enemmän ja enemmän niin, että se AI on jossain siellä niin kuin pohjalla. Ja sitten se on niin ymmärrettävää, että me ollaan kulttuurisesti niin hämmentyneitä kaikkien näiden asioiden kanssa, mihin AI mahdollistaa, ja B, minkälaisia kaikkia uhkia ja negatiivisia asioita liittyen energiankulutukseen ja maankäyttöön ja vedenkäyttöön ja jotenkin niin kuin fiksuuntuvan AIin tai AIn kehittymiseen liittyviin uhkiin liittyy, niin mun pointti ei ole sanoa, että niillä ei olisi merkitystä. Ne kaikki on supertärkeitä keskusteluja, joita meidän pitää niin kuin pitää yllä ja jatkaa niiden keskustelujen parissa. Ja muistaa, että se ei ole niin kuin joko tai keskustelu, vaan se on sekä että keskustelu, että AI-työkalut voi olla pelottavia ja niin kuin uhkaavia ja niihin sisältyy tuhovoimaa ja kaikkea muuta. Ja sitten samaan aikaan niihin sisältyy uuden synnyttämisen energiaa ja niihin syntyy niinku, niissä on niinku tällä tavalla, AI niinku isolla tasolla tapahtuu tosi kapitalistisessa kehityksessä, jossa vain muutama yritys niinku omistaa ne kielimallit ja vain pienen osa maailman ihmisistä hyötyy taloudellisesti siitä, mutta sitten samaan aikaan siinä on niinku sosialistisia ulottuvuuksia siitä, että työkalut on nyt useampien ja useampien ihmisten käsissä, työkalut, jotka aikaisemmin oli niinku portinvartijoiden takana tai erikoisosaamisen takana tai jotain muuta, niin siinä on semmoista niinku demokratisaatiota sille, että yhä useampi meistä pystyy tekemään yhä laajempaa niin kuin asioiden todellisuutta, että on ollut niin paljon juttuja maailmassa, joka ei ole ollut mahdollista ilman rahaa, koska sun on pitänyt saada se joku sun innostus tai idea tai mahdollisuus tai mikä tahansa, mitä sä oot nähnyt tai kuvitellut, niin sun on pitänyt pystyä esittämään se muodossa, jossa joku, jolla on rahaa, innostuu sitten ja näkee myös taloudellista potentiaalia, koska kaikki hyvät asiat maailmassahan ei ole taloudellisia tai niiden niin kuin kärki ei ole taloudellinen hyöty. On myös asioita, joilla on yhteiskunnallisia tai yhteisöllisiä hyötyjä, mutta se maailma, jolla on ollut niin kuin avaimet käsissään siihen, että mitä pystytään tekemään esimerkiksi teknisesti tai vaikka joku niin kuin koodaamisen kyky, teknisen rakentamisen kyky on ollut niin kuin aina rahan takana, että jonkun pitää maksaa sille koodarille ja ne, jotka on pystynyt maksamaan sille koodarille, on arvioinut kaikkia ideoita ja kaikkea energiaa siitä näkökulmasta, että tuottaako tämä mulle enemmän rahaa kuin mitä mä laitan siihen. Niin tässä on niin kuin valtava muutos siihen, että yhtäkkiä ideoilla voi olla arvoa ja elinvoimaa, vaikka ne ei olekaan kapitalistisesti merkittäviä ideoita. Ja musta tuntuu, että tämän koko kehikon kanssa, ja sitten varsinkin kun AI-keskustelu on tällä hetkellä niin paljon sen niin kuin jotenkin negatiivisuuden ja kriittisyyden värittämää, että sille innostukselle ei ole jotenkin edes tilaa, niin me ei olla vielä keretty edes niin kuin pysähtyä miettimään sitä, että mitä hyötyä siitä on, jos maailmassa onkin yhtäkkiä tilaa ja elinedellytyksiä niin kuin elinedellytyksiä ideoille tai energialle, joka ei ole kapitalistisesti niin kuin arvotettua. Ja tässä musta tuntuu, että me ollaan niin kuin todella jonkun uuden äärellä. Ja se on
tosi jotenkin inspiroiva ja kupliva ajatus. Mä kirjoitin lyhyen listan, mitä kaikkea on tapahtunut sitten viimeksi. No, kaikki mitä mä kirjoitin, että mitä on tapahtunut sitten viime blogin ja mitä mä oon tehnyt, niin nämä kirjoitin ylös, tai nämä on jo jollakin määrin käsitellyt. Lyhykäisyydessään mä niin kuin tässä omassa pienessä mikromaailmassani elän niin kuin ehkä jotain uutta todellisuutta, jossa mulla on tilaa muullekin elämässä kuin toimeentulosta stressaamiselle. Mulla on vielä edelleen ratkaisematta se iso pala, että kaikki nämä työt, mitä mä oon tehnyt tänä keväänä ja kaikki nämä työt, mitä mulle on tässä niin kuin tuleville kuukausille tiedossa tai tuleville viikoille tiedossa, niin näitä kaikkia maalaa edelleen se, että ne on töitä, jotka on tullut niin, että joku on ollut muhun yhteydessä. Että mä en ole vieläkään oppinut myymään mun työtä ja niin kuin se syy esimerkiksi, minkä takia mä lopetin pilvenpolton toistaiseksi, oli se, että mä haluan sen vallan itselleni, että mä voin edes jollakin tavalla vaikuttaa mun toimeentuloon. Nyt musta tuntuu, että mulla on enemmän asioita, jonka varaan rakentaa niitä työkaluja, jolla mä voin vaikuttaa sitä. Että mulla on työkaluja, jonka päälle rakentaa työkaluja, joilla mä voin itse vaikuttaa mun toimeentuloon. Nyt mulla vaan on ollut se positiivinen ongelma, että mulla on ollut liikaa töitä, että mä en ole kerennyt miettiä, miten mä muutan sen uuden osaamisen joksikin tavoiksi, jolla mä voin hankkia lisää töitä. Ja se on niin kuin selkeästi yksi tässä niin kuin lähiaikojen projekti, että teenkö mä jonkun uuden verkkosivun, jossa mä kerron, mitä mä osaan ja mitä mä pystyn tekemään ja näytän, mitä mä oon tehnyt, vai alanko mä soittelemaan tai lähettämään sähköposteja tai etin jotain muita tapoja, joilla mä voin kertoa maailmalle, että hei, musta voi olla hyötyä tällaisissa asioissa ja mä oon tehnyt tällaisia asioita ja niistä on ollut hyötyä tällaisille toimijoille ja bla bla bla. Ja se on niin kuin ehkä se seuraava iso haaste, että miten tää tilanne, mikä mulla nyt on, että mulla on töitä, eikä mua just nyt pelota seuraavan kuukauden vuokramaksu, niin miten mä teen tästä pysyvämmän tilan, tai jos ei pysyvämpää tilaa, niin miten mä teen tästä tilan, jonka mä voin itse kopioida tai tuottaa uudelleen niin kuin jollain tapaa, että kun toistaiseksi mulla ei ole niitä tapoja ollut. Ja mä tiedän, että se on tosi niin kuin jännä ja niin kuin etuoikeutettukin positio, että viimeiset 10 vuotta kaikki mun työt on tullut niin, että joku on soittanut mulle, mutta sen vaan perseinen ulottuvuus on se, että jos mä tiedän mun seuraavaa projektia, niin sit mä oon tyhjän päällä, että niin kuin puhelin ei soi, ihan sama kuinka paljon mä tuijotan sitä, että se puhelin ei soi enempää, että, niin kuin, että mun pitää löytää muita tapoja vaikuttaa siihen, että mistä mun toimeentulo tulee. Mitä muuta? Mä olin eilen katsoa Charlie Puthia altaalla. Mä oon vähän silleen piilo Charlie Puth-fani. Se oli tosi silleen ammattimuusikoiden keikka ja musanörttien keikka, mutta se on kuitenkin niinku pop-musiikissaan se kama on niin laadukasta, että se oli hyvä keikka. Sitten mä oon kuunnellut tosi paljon Olivia Rodrigon uutta levyä, joka on tosi hyvä. Mä pyrin liikkumaan joka aamu. Tänä aamuna mä kävin Töllylahden ulkokuntosalilla. Ehkä se niin kuin viimeinen tähän niin kuin oma elämä ja siihen liittyvät asiat, niin mä oon niin kuin pystynyt tunnistamaan tai onnistunut tunnistamaan mun elämän ehkä suurimman haasteen tällä hetkellä näin niin kuin henkispsykologis, mielenterveydellisesti, että mulla on ongelmaa tunnistaa, mitä mä haluun. Että niinku projektit, mitä mä teen, noi utopia-asiat, niin ne on selkeästi jotain, mitä mä haluun, mutta ne on niin isoja ja vaikeita, että niitä ei voi niinku ajatella semmosina. Niinku, mutta että ihan niinku silleen arjessa, että mä en oikein osaa tunnistaa, mitä mä haluun syödä ja sit kun mä oon syönyt, niin mä en oikein osaa tunnistaa, mitä mä haluun tehdä tai mulla ei ole niinku polttavia jotenkin semmosia sisäsyntyisiä ideoita siitä, että mitä mä tekisin mun ajallani tai mä naureskelin yksi päivä, kun nyt on ollut vähän niin kuin rahaa jotenkin toteuttaa jotain haaveita, niin mun materialistiset haaveet, note tai tämmönen muistilappu mun puhelimessa sisältää
Juoksusortsit, joka on ehkä ne, mitkä mä haluan, on ehkä 200 €. Kameroiden korjaus, se on vähän kalliimpi, mutta se on ehkä jotain niin kuin 2 tonnia. Filmien kehittämiset, jotka mulla ottaa jääkaapissa, niin se on ehkä jotain, niitä on aika paljon, mutta se on ehkä jotain 1 500 € luokkaa. Mutta point being, vaikka mä yritän antaa itselleni vapauden haaveilla sinne materialistiset haaveet listalle, mitä tahansa, mitä mä voisin kuvitella, että mä haluan maailmasta, niin siellä on jollain 3 tonnilla tarpeita. Että tää niinku, sen toinen puolihan on tietenkin tosi hyvä se, että mä selkeästi elän elämää, jossa mä en tarvi hirveästi mitään. Että mulla on niinku hyvä perusrytmi elämässä ja mä osaan olla verrattain tyytyväinen siihen, mutta sitten jos siitä mennään jotenkin niinku henkisemmälle tasolle, niin mä haluan niinku seuraavaksi oppia ruokkimaan sitä, että mitä mä haluun ja mitkä mun jotenkin intentiot on ja mä haluaisin oppia haaveilemaan paremmin ja nyt ei puhuta enää mistään materialistisista asioista, vaan jotenkin niin kuin konkreettisista arkeen liittyvistä haaveista tai jostain pienistä jutuista. Ja musta tuntuu myös, että se tekee musta välillä vähän huonon partnerin mun niin kuin kumppanille, että mun on helppo innostua kautta suostua about kaikkeen, mitä hän ehdottaa ja mä oon niinku messissä ja mä teen niitä asioita, mutta et se ei ole varmaan niinku ihan optimaalista tai aina niin kivaa, jos multa ei tule sitä niinku semmoista energiaa, että tehdään tätä tai tehdäänkö tätä tai jotain. Ja sitten mä niinku huomaan, että se on myös aika vaikea ongelma, että miten ruokkia haluamisen lihasta. Että miten, ja tunnistaa, että mitkä on niitä asioita mun elämässä tai minussa tai viime vuosissa, mihin mä oon itseäni elämässä vienyt tai mihin elämä on mua vienyt. Että mitkä on niitä asioita, jotka jotenkin estää mua. Jos ei haluamasta, niin estää sitä, että mun jossain syvällä sisällä piilossa olevat halut ei tuu pinnalle. Ja se on niinku selkeästi niinku monitahoinen ja monimutkainen ongelma. Ja mä haluan jotenkin löytää siihen uusia ratkaisuja ja oppia paremmaksi siinä, että miten haluta paremmin, miten tunnistaa haluja, miten ruokkia haluja, miten antaa itselleen lupa haluta. Joo. Toimeentulon ennakoitavuuden lisääminen on niin kuin materialistisessa arkinen elämän todellisuus, suhde yhteiskuntaan asia, jota mä haluan kehittää. Ja sitten henkilökohtaisella sisäisen maailman puolella halut, tunnistaminen, ruokkiminen, luvan antaminen. Että nämä on niinku ehkä semmoiset 2 isoa projektia mun elämässä tällä hetkellä. Mutta kokonaiskuvassa elämä on tosi hyvässä paikassa. Tiimi toimii ja tulee palautetta. Ja on kivaa olla elossa. Päivän epistolaan keskusteluohjelma, blogijakso ja katsojilta tulleet kysymykset. Euroopan hellejaksoista ja tulevaisuuden toivosta ja niin kuin tällaisista ilmastonmuutosasioista oli tullut parikin kysymystä. Mä törmäsin eilen sellaiseen aika todella pelottavan näköiseen graafiin. On semmoinen tosi hyvä Instagram-tili, mä oon varmaan puhunut tästä aikaisemmin, kuin We Have the Data, joka julkaisee vaan päivittäin erilaisia tilastoja ja graafeja. Niin niillä oli semmoinen graafi, jossa näytettiin globaalia merenpinnan lämpötilaa niin kuin eri vuosina eri aikaa vuodesta. Ja tämä 2026 on niin vitun merkittävällä tavalla korkeammat merenpinnan lämpötilat, mitä koskaan aikaisemmin ja semmoisella niin kuin omalla käyrällään. Et pelkästään sen käyrän tuijottelu niin kuin teki
jotenkin selväksi tai näkyväksi sen, että me eletään tällä hetkellä toivottavasti väliaikaista, mutta jotenkin semmoista niinku post-ilmastohuoli-aikaa, että Gazan sota ja Trumpin sekoilut ja jotenkin niinku musta tuntuu taas uusilla kierroksilla olevien niinku kansallisen politiikan keskustelu ja oikeistohallitus, bla bla bla, niinku kaikki tää, niin musta tuntuu, että tapahtui semmoinen vähän niin kuin kollektiivinen joko turhautuminen tai kyllästyminen ilmastokeskusteluun. Ja sitten Gaza vei meidän huomiota ja kaikki nämä edellä menneet asiat vei meidän niin kuin huomiota ja niistä tuli sosiaalisen median polttoainetta. Ja se, mikä on sosiaalisessa mediassa polttoainetta, on myös politiikassa polttoainetta. Niin musta tuntuu, että ilmastokeskustelu, olisi kiinnostavaa nähdä tästä joku graafi, että millä tavalla ilmastoaiheet on näkynyt keskustelussa viimeisen 30 vuoden aikana ja onko mun mututuntuma oikeassa, että tässä viimeisen 5 vuoden aikana on tapahtunut jonkunlainen dippi, että ilmastoasioista keskustellaan nyt vähemmän kuin esimerkiksi ennen koronaa. Ja ilmastoasiathan ei ole mennyt siis millään tavalla parempaan, tai siis ei voi sanoa millään tavalla, koska on monia mittareita. Mä eilen luin, että esimerkiksi Itämeri on nyt ollut positiivisella käyrällä viime vuosina ja on jotain muita asioita, joissa me ollaan Kiinassa ollaan tehty voittoja niin kuin uusiutuvien energialähteiden kanssa ja kaikkea sellaista, että on siis pieniä voittoja maailmalla, mutta ilmastonmuutos ei kyllä ehdottomasti, ei missään nimessä ole aihe, josta keskustelu voitaisiin lakata, että niin kuin se olisi jotenkin pelattu läpi. Niin en mä tiedä, luenko mä tilannetta oikein, mutta nyt kun esimerkiksi puhutaan Keski-Euroopan hirmuhelteistä ja tästä niin kuin meiningistä, mikä siellä on tällä hetkellä, että jossain Pariisissa on niin kuin yli 40 astetta about joka päivä, niin sit mun semmoinen mututuntuma siitä, miten me luetaan sitä, on se, että selkeä indikaattori ilmastonmuutoksesta ja muuttuvasta maailmasta, mutta mehän vähän niin kuin tultiin siihen tulokseen, että me ei pystytä tekemään sille asialle mitään, niin me vähän niin kuin laitettiin se hyllyyn. Ja sitten me keskityttiin asioihin, jotka on enemmän relevantteja. Ja tämän fiiliksen takana mä ajattelen, että on se, että me vähän niin kuin luovutettiin sen kanssa, että että mitä enemmän mä tuijotan ilmastonmuutosta, sitä enemmän mun pitää olla kriittinen kapitalismia ja markkinatalouden lainalaisuuksia kohtaan. Ja sitä enemmän näkyväksi tulee se, että kuinka kyvytön tai kädetön nykyinen poliittinen järjestelmä on epämiellyttävin päätösten tekemisissä, vaikka ihmisillä olisi niin kuin pohjalupa niille, että nyt mä esitän hypoteesin, että X määrä ihmisiä pitää ilmastonmuutoksen vastaista taistelua niin tärkeänä, että ne olisi valmis vähentämään lihansyöntiään, jos se tulisi kollektiivisella tasolla, eikä niin, että se olisi vaan yksilöiden vastuulla syödä vähemmän lihaa, vaan että niin kuin kollektiivisesti me sovittaisiin, että liha on nyt kalliimpaa, koska meillä ei ole varaa siihen metaanipäästöihin, mitä niin kuin karjatalouteen liittyy. Niin poliittinen todellisuus ei ole onnistunut ottamaan niin kuin niskalenkkiä tavalla, joka auttaisi ilmastonmuutoskeskustelua, ja sitten me ei koskaan oikein kunnolla aloitettu sitä keskustelua, että onko tämä nykyinen kapitalistinen malli yhteensovitettavissa niiden ilmastotavoitteiden kanssa, jota me tiedetään välttämättömäksi, niin sitten musta tuntuu, että meillä tuli jonkunlainen lamaannus siihen, ja mitä mä toivon, että tapahtuu, on se, että me niinku tuijotetaan tätä todellisuutta tai ollaan tässä lamannuksessa jonkun aikaa ja sitten sieltä alta nousee semmoinen niinku jonkunlainen uusi voimaantuminen, että eihän vittulainen, että meidän pitää ottaa tämä tosissaan. Että minkälaisia reunaehtoja me luodaan markkinataloudelle tai minkälaisia oikeasti kulttuuriin ja maailmaan ja kapitalismiin vaikuttavia päätöksiä me tehdään, että me pystytään ottamaan tämä ilmastonmuutosjuttu tosissaan. Ja en mä tiedä. Sitten toinen vaihtoehto on, että ollaanko me vaan luovutettu ja oltu sillä tavalla, että ilmastonmuutos on totta, siitä seuraa ihan vitullisen ikäviä asioita. Me täällä pohjoisissa länsimaissa ei olla ensimmäisenä kärsijöiden joukossa, niin me ei oteta sitä niin tosissaan.
Ja sitten me otetaan vaan joku lintuperspektiivi maapalloa, että no maapallolla on ollut aina ennenkin ikäviä vastoinkäymisiä ja tavalla tai toisella ja pienemmällä tai isommalla hitillä niistä on sitten selvitty. Ja mä en väitä, että ihmiset ajattelis, että se on ok, tai tietoisella tasolla ajattelis, että se on ok, mutta että niinku, onko meillä syntynyt joku semmoinen ajatus, että ilmastonmuutos saattaa tappaa tai tehdä niinku jonkun 3 miljardin elinolot mahdottomaksi, mutta ei me näköjään voida sille mitään, että nyt meidän pitää vaan niinku keskittyä siihen seuraavaan vaiheeseen, että miten me otetaan se hitti vastaan. Että tuleeko meistä jotain nationalistisia kusipäitä, jotka laittaa rajat kiinni ja ollaan silleen, että meillä Suomessa on ihan fine, että ihan sama teille niin kuin siellä hätäalueilla, että ratkaiskaa ongelmanne, että me pärjätään, että laitetaan vaan rajat kiinni ja sitten se ilmastonmuutos ei ole meidän ongelma. Tai se on meidän ongelma, mutta se ei ole ollenkaan niin pahasti, että tämä maailma jotenkin hoitaa sen niin kuin 100 vuoden aikana ja se ei tule hittaa meihin niin pahasti, niin ei meidän tarvitse välittää siitä. Ja sitten sekin jotenkin kertoo mun mielestä poliittisesta keskustelusta, että me ei nähdä ilmastonmuutoksen, niin kuin, että me ei ajatella, että Suomi olisi jotenkin hyvä paikka siihen niin kuin parempien keinojen etsimiseen. Että meillä on niin kuin kaikki jotenkin länsimaisen maailman niin kuin etuoikeudet täällä, niin me ei ajatella, että meidän kannattaisi olla eturintamassa siinä, että me mietitään, miten toimia paremmin, että me vaan mennään sen taakse, että no Kiina ja Amerikka kuitenkin saastuttaa meitä enemmän, että ei meillä ole mitään väliä. Sen sijaan, että me ajateltaisiin, että meillä on niin kuin hyvät lähtökohdat, me ollaan pieni maa, meillä on hyvät resurssit, bla bla bla. Mitä me voitaisiin tehdä, jos toi hyötyy koko maailmalle, jos se kopioidaan sen jälkeen? Niin miten säilyttää toivo tulevaisuuteen, oli tämä kysymys liittyen näihin Euroopan hellejaksoihin. Varmaan helpoin vastaus on, että katsomalla muualle, että niin kuin kieltäytymällä pysähtymästä ajattelemaan sitä. Mutta jos mä ajattelen vaan henkilökohtaisella tasolla, niin ne kaikki 3 tonttia, mä en nyt ehkä mene niin kuin siihen, että miksi, mutta kaikki 3 aluetta, tämä datajuttu, tämä demokratiajuttu, tämä kysynnän tarjonnan juttu, niin jos ne kaikki menisi siihen suuntaan, mitä ne mun utopiassa menee, niin ne kaikki on myös työkaluja siihen, että ne tuottaisi parempaa todellisuutta esimerkiksi suhteessa ilmastonmuutokseen. Niin sit mä ajattelen niin, että että mä en voi tehdä hirveästi mitään näille niin kuin isoille asioille tai tälle vallitsevalle todellisuudelle tai jotenkin tälle demokratian, politiikan todellisuudelle, niin mä sitten niin kuin säilytän uskoani tulevaisuuteen sillä, että mä työstän niitä, mitkä mä koen tällä hetkellä, ja mä en missään tapauksessa sano, että ne on ainutlaatuisia asioita. Mä oon viime aikoina törmännyt enemmän ja enemmän siihen, että nämä samat ideat pyörii eri puolilla maailmaa lähes samankaltaisissa muodoissa eri suunnista tulevien ihmisten aivoissa, että ne on niin yksinkertaisia keloja, että mulla ei ole mitään syytä ajatella, että mä olisin jotenkin uniikki niiden ajatusten kanssa, mutta joka tapauksessa tällä hetkellä mä työstän niitä vähän niin kuin itse. Mä en voi tehdä niiden eteen muuta nyt kuin tuottaa niitä valmiimpaan muotoon, että joku muu voi niistä innostua tai joku muu voi pölliä sen idean ja viedä niitä eteenpäin ja tehdä oman kloonin siitä ja tehdä jotenkin niin kuin tuoda siihen samaan kokkoon lisää energiaa, niin se on varmaan se tapa, miten mä tällä hetkellä itse niin kuin tuotan luottoa tulevaisuuteen, että mä yritän tehdä niille asioille jotain siellä niin kuin kulmassa, missä mä ajattelen, että mulla on eniten potentiaalia. Et todennäköisyys superpieni, mutta silti potentiaali suurin, mitä mä tiedän. Et ihan sama kuinka mä valitan jostain suomalaisen politiikan perseessä olemisesta, niin mä en tällä hetkellä näe, että mä sillä valittamisella pystyn muuttamaan sitä. Sitten ainoa, mitä mä pystyn ehkä tekemään, on tuottamaan jotain vaihtoehtoja ja tuottamaan edes mahdollisuutta, että joku muu voisi innostua niistä. Haikailetko, että eläisit aiemmilla vuosikymmenillä? En kyllä millään tavalla. Sosiaalinen media on niin kuin viimeisen 20 vuoden aikana tehnyt myös sen, että me ollaan paljon tietoisempia asioista, jotka maailmassa on perseestä, ja ne on niin kuin hyvää polttoainetta ollut aina mediassa, mutta ne on hyvää polttoainetta edelleen, ja niin kuin negatiiviset asiat maailmassa on sosiaalisen median alustoilla niin kuin
kun mä sanon suhteettoman suuria, niin mun tarkoitus ei ole vähätellä niitä yksittäisiä asioita, etteikö ne olisi just niin tärkeitä kuin millä poltteella niistä puhutaan, mutta mä sanon, että maailma kokonaisuutena, mihin suuntaan se on kehittynyt ja minkälaisia hyviä asioita on syntynyt ja miten monet asiat on paremmin, niin suhteessa siihen meidän tapa lukea maailmaa sosiaalisen median tai median kautta on suhteettoman paljon negatiivisiin asioihin niin kuin kallellaan. Mutta joo, jos mä katson tulevaisuuteen, niin musta tuntuu, että koko mun elämän ajan tulevaisuuteen liittyvien mahdollisuuksien määrä ja todellisuus on niin kuin laajentunut ja kasvanut, niin sen takia mä en kyllä missään tapauksessa haluaisi elää millään aiemmilla vuosikymmenillä. Et mieluummin mä haluaisin elää tulevilla vuosikymmenillä, jotta tietyllä tavalla ne niin kuin mahdollisuuksien kirjo olisi vielä laajempi ja ehkä se olisi niin kuin tarttunut meihin ihmisiin paremmin, että niitä mahdollisuuksia on. Talousvirkamiesten hoitoon, kun puolueilla on intressiriitoja. Yksi ajatus siinä mun niin kuin koko poliittisen järjestelmän vaihtoehtojen kehikossa on se, että me keskityttäisiin enemmän kartoittamaan sitä, minkälaista maailmaa me halutaan, ja sitten virkamiehet toimis näiden ehtojen varassa, niin kuin alojensa parhaat virkamiehet, jotka olisi valittu niihin tehtäviin niiden tavoitteiden pohjalta, etsis työkaluja, jolla maailmaa viedään siihen suuntaan, esimerkiksi talouteen liittyvien valintojen puitteissa. Siinä mun poliittisen järjestelmän vaihtoehtojen kelassa on myös tapa, jolla me keskusteltaisiin taloudellisista valinnoista niin kuin laajemmin yhdessä, mutta joka tapauksessa nykyisessä mallissa, että jos ottaa esimerkiksi Wille Rydmanin ja erilaisten niin kuin hyväntekeväisyysjärjestöjen rahoituksen, niin pointtihan ei ole pelkästään siitä, että Wille Rydman puhuu pelkästään taloudesta, kun se leikkaa niiden rahoitusta, vaan se puhuu myös politiikasta ja puoluepolitiikasta ja identiteettipolitiikasta. Et leikkaamalla jonkun seksuaaliseen tasa-arvoon tai mihin tahansa lainausmerkeissä wokeismiin liittyvien asioiden rahoitusta, Wille Rydmanin ensisijainen pyrkimys ei ole tasoittaa valtiontaloutta, vaan tehdä anti-woke-politiikkaa ja olla niin kuin poliittinen toimija siinä poliittisessa gameissa. Niin joo, talousvirkamiesten hoitoon, kun puolueilla on intressiristiriitoja. Kyse ei ole mun mielestä pelkästään siitä, että puolueilla ei ole on intressiristiriitoja, vaan siitä, että poliittinen järjestelmä palkitsee niiden ristiriitojen karrikoimisesta, niin sen takia meidän taloudelliset päätökset ei ole ainoastaan taloudellisia päätöksiä, vaan ne on instrumentteja niin kuin sen poliittisen gamein pelaamiseen. 10 vuotta Brexitistä, voiko todeta, että kansalle valehdeltiin? Mun mielestä tämä kysymys liittyy tuohon äskeiseen tosi paljon siinä mielessä, että Brexithän ei ollut pääasiassa sitä, että hei, Englanti pärjää paremmin, jos me irrotaan EUsta, vaan se oli paljon enemmän niin kuin, vähän sama kuin toi, mikä se Atte, se kokoomuskansanedustaja Atte Harju, jotain, niin se, että se sanoi suoraan, että hän äänesti Israelia Euroviisuissa ei siksi, että hän olisi kannattanut Israelia, vaan että se oli anti-woke-kannanotto. Ja se teki jonkun twiitinkin aiheesta, että äänestetään Israel voittoon, niin näytetään vassari-wokisteille. Että koska vassari-wokistit on Israelia vastaan ja huolissaan Palestiina-tilanteesta, niin äänestämällä Israelia Euroviisuissa me voidaan olla anti-woke. Niin mä ajattelen, että siinä niin kuin Brexitissä lähdössä oli kyse tosi paljon myös siitä, että ei pointti ollut sanoa, että me halutaan eroon EUsta, koska se on taloudellisesti ja kulttuurisesti kannattavaa, vaan että
me halutaan alleviivata sitä, että tämä eurooppalainen woke-hapitus ja kaiken maailman saatanan liberalismi on nyt mennyt liian pitkälle ja niin kuin transmiehet tulee meidän urheilukisoihin tai mitä tahansa, niin olemalla anti-EU me voidaan olla myös anti-woke ja antivassarit ja mitä tahansa antiliberaalit ja mitä kaikkea siihen nyt liittyykään, niin sen takia mun mielestä se pointti ei ole, että valehdeltiinko kansalle. Ei, lähes päinvastoin, jos se lupaus oli, että hei, että äänestetään Brexitin puolesta ja näytetään noille vitun vassareille. Eikä se pointti edes ollut väittää, että 10 vuoden päästä me ollaan paremmassa tilanteessa taloudellisesti ja kulttuurisesti, jos me lähdetään EUsta. Niin siksi mä en varsinaisesti ajattele, että siinä valehdeltiin kellekään, koska ei se keskustelu ollut siitä, että onko tämä käytännöllisin järkevä valinta meidän tulevaisuuden kannalta lähteä EUsta. Että se niin kuin äänestyksessä oli kyse niin paljon muustakin kuin siitä, että onko EUsta lähteminen niin kuin strategisesti oikea muuvi. Ja hyvä esimerkki myös ehkä taas sitten niin kuin poliittisesta keskustelusta, että se oli niin kuin Trumpin äänestämisessä oli paljon samaa ja jytkyssä aikoinaan oli paljon samaa ja Israelin äänestämisessä Euroviisuissa on paljon samaa. Lapsien hankkimatta jättäminen. Miten lähestyä asiaa, kun kuitenkin aika usein perhe ja yhteiskunta olettaa, että pariskunta jossain kohtaa hankkii lapsia. Mä oon kyllä varmaan puhunut tästä aikaisemminkin, mutta mun mielestä maailmaan pitäisi tehdä vain ne lapset, joita molemmat tai mikä ikinä se vanhempien määrä lapsen syntymässä onkaan, mutta että ne vanhemmat aidosti haluavat. Että niin kuin kaikki ne lapset, jotka syntyy kulttuurisista odotuksista tai perheen odotuksista tai naisiin kohdistuvista odotuksista tai jostain, mitä ikinä kaikkea niin kuin hähmästä siihen liittyykään, niin meidän mun mielestä pitäisi päästä siihen maailmaan, jossa tehdään ne lapset, jotka todella halutaan. Ja meidän pitäisi myös kannustaa kulttuurisesti siihen, että jos sä et halua lapsia, niin se on tosi ok. Ja mä oon niin kuin pitkään ajatellut, että se on yksi arvokkaimmista lahjoista, mitä ihminen voi antaa itselleen, on sen sisäistäminen ja tajuaminen, että hei, mun ei välttämättä tarvitse tulla koskaan vanhemmaksi, mä en välttämättä tarvitse omia lapsia tai mä en halua omia lapsia. Ja sen niin kuin jotenkin silleen sisäistäminen ja rohkeutta sanoa se itselleen ääneen kulttuurisista odotuksista huolimatta, niin mä ajattelen, että se on tosi merkittävä lahja, minkä ihminen voi itselleen antaa. Ja niin kuin jollain tapaa mä ajattelen, että me ollaan paremmassa tilanteessa kohtaamaan niitä ongelmia, mitkä seuraa siitä, että jos väestöpyramiidi nyrjähtää sen malliseksi, että meillä on vähemmän huolenpitäjiä kuin huolta pidettäviä, kuin se ongelma, että me ylikansoitetaan maailma vielä pahemmilla tavoilla. Ja joku voi sanoa, että ei Suomessa ole ylikansoitusongelmaa, mutta kun ei se ole se pointti, vaan meidän pitää luoda globaaleja kulttuureita ja suhtautumisia asioiden ympärille. Että jos me otetaan vaan nationalistinen suhtautuminen siihen, että niin, mutta kun Suomi tarvitsee lisää ihmisiä, niin sitten mun mielestä keskustellaan sitä asiaa niin kuin globaalin jotenkin niin kuin kattotason filosofisena kysymyksenä ja maahanmuuttokysymyksenä kuin että vauvatalkoot. Et se tuntuu musta niin kuin paljon kestävämmältä ja pitkäaikaisemmalta ratkaisulta. Että jos me nyt niin kuin huudetaan jotain globaaleja vauvatalkoita, niin me saatetaan ratkaista jotain seuraavan 30 vuoden ongelmia, mutta sitten me syötetään pitempiaikaisia ongelmia kuin se, että jos me annetaan ihmisille lupaa olla tekemättä lapsia, jos ei halua lapsia, niin meillä on mahdollisuus vaikuttaa seuraavan 500 vuoden niin kuin ylikansoituskysymyksiin. Aiotko pyrkiä vielä eduskuntaan? En seuraavissa vaaleissa, sitä seuraavissa vaaleissa en tiedä.
mä pyrin uudelleen eduskuntaan, jos mulla on selkeä näkemys siitä, mitä mä teen eri tavalla, miten mä esitän mun ideat paremmalla tavalla tai miten mä löydän jonkun tavan, että toi nykyinen poliittinen keskustelu voisi edes teoriassa olla kiinnostunut niistä asioista, joista mä haluan siellä puhua. Et ehkä se niinku suurin oppi viime kerralta, joka meni mun mielestä ihan hyvin tai niinku ihan ok suhteessa siihen, mä oon sanonut tämänkin aikaisemmin, mutta että mun kaveri kuvasi sitä, että sä pelaat jalkapalloa jenkkifutismatsissa, niin mun mielestä suhteessa siihen se edellinenkin kierros meni tosi hyvin, mutta se tuli tosi selväksi, että mä en vielä osaa puhua mun tavoitteista tai poliittisesta agendasta tai syistä, miksi mä oon politiikassa, niin mä en osaa toistaiseksi esittää niitä sillä tavalla, että ne pärjää siellä poliittisessa todellisuudessa. Mutta sitten jos ajattelee vaikka 2031 vuoden vaaleja, niin mitä jos mä oonkin saanut vietyä näitä mun koodausprojekteja enemmän, että mä voin tulla niinku vaaleihin ehdokkaaksi ja sanoa, että hei moi, että mä oon Kake ja tässä on mun ehdotus siitä, että tää ei ole ehdotus uudeksi poliittiseksi järjestelmäksi, mutta tää on ehdotus siitä, että meillä voi olla järkeä keskustella tai järkeä edes aloittaa kritiikkiä meidän nykyistä demokraattista järjestelmää kohtaan, demokratiajärjestelmää kohtaan. Ja sitten tässä on yksi semmoinen ehdotus siitä, mitä se ehkä voisi olla, että tehdään parempia ehdotuksia. Niin jos mä oon siellä, niin sit mä saatan osallistua 2031, tai jos mä keksin jotain parempia tapoja esittää näitä omia asioitani. Mutta nyt musta tuntuu, että mun ajattelu, vaikka mun sisäinen ajattelu ehkä selkeytynyt siitä, että mikä mun niinku biiffi politiikan ja puoluepolitiikan kanssa on, niin se on selkeytynyt, mutta se miten mä puhun siitä ulospäin tai miten mä teen sen jotenkin niinku kouriin tuntuvaksi vastaanottajalle, niin se ei ole ehkä parantunut. Uskotko, että 100 vuoden päästä suomalaisella on kivempaa tai vähemmän kivaa kuin nyt? Ehkä mä lähestyn tätä niin, että 100 vuoden päästä mä toivon, että se suomalaisuuden merkitys on pienempi. Että seuraavan 100 vuoden aikana meidän niin kuin kansallisvaltioiden merkitys ja kansallisvaltioiden rajat hälvenis. Ja me mentäis koko ajan niin kuin kohti totta kai alueellista, että mitä pienempi alue, niin sitä pienempi määrä ihmisiä osallistuu siihen liittyviin päätöksiin ja mitä laajemmin globaaliin todellisuuteen liittyvä aihe, kuten vaikka ilmastonmuutos, niin sitä laajempaa se keskustelu siitä olisi niin kuin globaalisti. Niin mä toivoisin, että 100 vuoden päästä toi kysymys, että onko suomalaisilla kivempaa tai vähemmän kivaa kuin nyt, niin oiskin mennyt luonnollisesti suuntaan, onko ihmisellä kivempaa tai vähemmän kivempaa kuin nyt, että se suomalaisuuden rooli siinä kysymyksessä olisi pienempi. Ja jos näin on, niin sit mä ajattelen, että maailman ihmisellä on 100 vuoden päästä kivempaa kuin nyt. Mitä kameroita käytät? Viime aikoina mä oon käyttänyt pääasiassa iPhonein kameraa ja sitäkin aika vähän. Että mulla on jotenkin nyt semmoinen elämänjakso, että mä en koe sisäsyntyistä tarvetta dokumentoida hirveästi. Kuten mä sanoin aikaisemmin, mun materialistisen haaveiden listalla on mun kameroiden korjaamiset, jossa tärkeimpänä on mun molemmat filmipokkarit, koska niitä on helpoin kuljettaa mukana. Leikaa mä kuljetan jonkun verran mukana, koska se on tällä hetkellä ainoa, joka on niinku kunnossa. Mut joo, iPhonea ja leikaa. Yrittäjyyden ilot ja kauhut vuonna 2026, terveisin uusi yrittäjä. Welcome to the program. En mä tiedä, ehkä mun yrittäjyys on muuttunut sitä kautta niin kuin mä oon nyt kohta 15 vuotta yrittäjä, mutta et niin kuin se yrittämisen todellisuus on niin kuin ehkä muuttunut koko ajan paremmaksi siinä, että mä oon oppinut paremmin ja paremmin olemaan yrittäjä. Ei siinä mielessä, miten yrittäjyys perinteisesti mietitään, että yrittäjyys on sitä, että osaa myydä omia tuotteitaan. Sen suhteen mä oon edelleenkin aika tosi huono, mutta niin kuin se yrittämisen pyörittämisen kannalta niin kuin suhteessa kirjanpitoon ja niin kuin käytännön asioihin. Mä oon niin kuin oppinut
ja nähnyt vaivaa sen eteen, että mä oon oppinut automatisoimaan aika paljon. Ja sitten se täytyy sanoa vielä AI-työkaluista, että mulla ei ole ollut ikinä niin onnistunutta ja helppoa veroilmoituksen tarkistamista ja tekemistä kuin mitä tänä vuonna, kun mä otin kaikki verottajalta tulleet ehdotukset ja mä hain henkilökohtaiset ja yrityksen tiliotteet ja kaikki, ja mä syötin kaikki Claudelle ja sanoin, että käydään läpi mun veroote tai veroehdotus. Jätänkö mä huomaamatta jotain vähennyksiä, jotka mulle kuuluu? Onko mä jättänyt ilmoittamatta jotain? Näyttääkö siltä, että mä oon velkaa tai tuun olemaan velkaa verottajalle? Jos on, niin kerro, mistä siirretään rahaa, bla bla bla. Ja sitten oli esimerkiksi semmoinen juttu, että mun yritys on mulle velkaa, koska mä oon viime vuosina saanut jostain henkilökohtaiselta puolelta myynyt jotain, että mä oon saanut henkilökohtaiselta puolelta rahaa ja mä oon rahoittanut mun omaa yritystäni, että mä oon saanut yrityksen laskuja maksettua, niin on päädytty tilanteeseen, jossa yritys on mulle velkaa rahaa. Ja sitten samaan aikaan oli tilanne, että yrityksen osakepääoma oli negatiivinen, josta mun pitäisi tehdä patentti- ja rekisterihallitukseen ilmoitus, että yrityksen osakepääoma on negatiivinen ja se vaikeuttaisi, mä nyt en ole hirveästi ollut missään luoton tarpeessa, mutta se vaikeuttaisi, jos mä tarvisin lainaa, niin se vaikeuttaisi sitä, ja sitten jos mä hakisin jotain julkisia kilpailutuksia, niin se vaikeuttaisi sitä, että tällä yrityksellä on niin negatiivinen osakepääoma ja mä näyttäisin niin ei-turvalliselta firmalta ja kaikkea. Mutta sitten kun mä näytin sen tilanteen Claudelle ja esitin oikeita kysymyksiä, niin sitten se sanoi, että hei, sä voit tehdä tälleen, että sun yritys on sulle velkaa, mutta muutetaan sitä tällaisella lomakkeella, joka lähetetään verottajalle ja tehdään niin yrityksen hallituksen, eli sun hallituksen kokous ja pöytäkirja siitä, että päätetään tehdä tälleen, niin me voidaan muuttaa sitä velkaa, mitä yritys on sulle, niin me voidaan muuttaa sitä osakepääomaa kuittaamaan sillä tavalla, että me saadaan osakepääomaa positiiviseksi. Mä en olisi ikinä osannut tehdä sitä, mä en olisi ikinä hoksannut sitä, bla bla bla. Niin joo, yrittäjyyden ilot ja kauhut vuonna 2026 yksinkertaistettuna mä sanoisin, että kauhut on pienempiä ja selkeys suurempaa, kun osaa käyttää noita AI-työkaluja kavereita siinä. Tässä varmaan tärkeimmät. Suhde keskusteluohjelmaan kokonaisuudessaan edelleen sympaattinen ja verrattain paineeton. Teen silloin, kun tuntuu hyvältä. Vlogeja tai haastatteluja. Mä tein sen Ruusut-haastattelun vähän aikaa sitten. Se oli tosi kivaa. Ei ole mitään syytä, miksi en tekisi lisääkin, jos ei joku asia kiinnostaisi tarpeeksi. Ihanaa, kun on kesä. Mä lähden ensi viikoksi Ahvenanmaalle. Mä oon aloittanut taas tupakoinnin, joka on tosi kivaa. Tarpeet maailmalle pieniä, resurssit riittävät. Haluaisin haluta enemmän tai tunnistaa halujani. Ja tunnistan sen halun, että haluan oppia myymään itseäni ja työtäni paremmin, jotta en olisi takas tilanteessa, jossa pelkään, miten ensi kuun vuokra maksetaan. Mukava nähdä. Palataan pian ja hyvää kesää ja pitäkää itsestänne huolta ja fight the power. Peace.